Mä oon muuttanut ehkä 6 kertaa elämässäni, joista 4 kertaa mä oon muuttanut itse ja 2 kertaa mä oon viime tingassa ottanut jonkun muuttopalvelun. Sekin on ollut ihan karmea katastrofi yleensä, että mä oon viime tingassa pakkaillut jotain kalsareitisukkia ja sit jätket tullut siihen ja mä en oo kerennyt siivoamaan ja laittaa hommia kuntoon. Eli kaikesta on kokemusta tavallaan. Mä huomenna jo istun siinä, laitan takan päälle ja otan lasin punaviiniä ja nautin tästä palvelun tuomasta rentoudesta. Meillä on alle 1-vuotias lapsi, aika hektinen elämä tällä hetkellä, reissuduuni ja sitten kaiken sen ajan, mitä jo duunissa, niin tietysti yrittää olla skidin kanssa. Päätettiin, että muutetaan uuteen kotiin, isompaan kämppään, että on skidille vähän tilaa, niin ensimmäinen stressi oli se, että se muuttaa. Se meinasi jäädä se koko kämppähankinta siihen. Mutta sitten, kun mä kuulin, että teillä Flytoolilla on tää täysin ulkoistettu, niin tippui kivi sydämeltä suorastaan. Et mä olin, että jes, että nyt kerrankin ajoissa sovitaan jutut ja mun ei tarvitse osallistua siihen ollenkaan. Niin voin sanoa, että on aika stress-free olo kerrankin, ekaa kertaa. Ja se on aika hieno fiilis. Tää on vähän sama kuin lähtisi pelaamaan tennistä tai käymään kaupassa. Et kämppä jää just sellaiseksi, kun se on ollut. Mun ei tarvinnut valmistella mitään. Täällä on tällä hetkellä vielä sängyssä lakanat ja päiväpeitot ja kaikki paikalla. Ja sitten kun mennään uuteen, niin siellä on sama meininki. Ja se on tietysti ihan upea. Saman tien kun kaikki kamat on ulkona, niin siivousporukka tulee sisään. Sieltä tulee pro-tyypit omien vehkeiden kanssa, jos vaippaa kaiken viimeisen päälle kiiltäväksi ennen seuraavia asukkaita. Harvoin pääsee muuttopäivän tälleen itse grillailemaan ja fiilistelee. Edellisessä kämpässä ei hirveästi grillailtu, niin grilli oli totta kai omasta toiveesta ensimmäinen asia, mikä tänne kannetaan. Ja nyt se on tulilla. Jätkät kantaa kamoi sisään ja mä teen pikku iltapalaa. Ja kohta siellä on näköjään, näytti siltä, että meni sänky makuuhuoneeseen. Nyt siellä pedataan sitä, niin pari nakkia vahvalla sinapilla ja sitten pötköttää. Aika rentouttava muuttopäivä, pakko sanoa. No niin, siellä vielä puretaan keittiössä viimeisiä astioita. Ja just tein päätöksen, että mä en tule enää ikinä muuttaa ilman Flyton Royal-palvelua. Tää on ihan törkeä hyvä fiilis. Meet makkariin, sulla on kaikki vaatteet valmiina. Huomenna kun mä herään täältä uudesta kämpästä, kaikki on kaapeissa. Älkää mietiskelkö ja polttako hermojanne ja tuhotko parisuhteitanne, vaan ottakaa tämmönen viimeisen päälle palvelu. On vörtti.